Joo, kas näin. Nyt me lähden tonne 1,5 kilometrin päähän tonne Keilahallille. Että tässä tulee semmoinen pieni päiväkävely myös. Että tuossa äskettäin myös kävin kaverikkaa pidemmällä lenkillä, mutta tässä tulee nyt itsestäni. Itse tein tämmösen pienen päivälenkin tässä. Että täällä alkoi aurinko paistaa, että on se jonkun aika ehkä paistanutkin, mutta tälleen näin. Niin. Joo, saa nähdä. Teinköhän minä ehkä tuolta keilauksesta pienen keilauspätkä video, mutta saa nähdä niin. Ja tänään lähden tuossa 27 bussilla takas Mikkeliin, että se on siellä sitten 7:50. Että. Ei tässä minulla nyt muuta, että jatketaanpa harjoituksia.